Hei, nimeni on Riku Hiltunen ja kerron teille hieman green screen videoista. Green screen videolla tarkoitetaan videotyyppiä, jossa nauhoitetusta kuvasta tausta ollaan leikattu pois. Taustan leikkaaminen tapahtuu helpoiten chroma keyn avulla, joka tarkoittaa sitä, että juurikin tämä yksi väri otetaan avaimeksi, joka leikataan pois kuvasta. Käytännössä siis esimerkiksi, jos olet Gimpillä vaikka työskennellyt, niin Gimpillä voidaan leikata kuva irti taustastaan, jolloin tästä saadaan layer, ja tämä layer voidaan laittaa päälle toiseen kuvaan. Ihan tismalleen sama asia toimii videoeditoinnissa, että esimerkiksi minut voitaisiin leikata tästä kuvasta irti, ja jos taustalla niin olisi green screen, voisin laittaa itseni leijumaan tähän näytölle ilman, että huoneeni näkyisi taustalla. Ikävä kyllä green screeniä en vielä omista, mutta jossain kohtaa tulevaisuudessa aion hankkia ja kerron teille miksi. Green screen videoiden tekemiseen ei tarvita paljon rahaa. Esimerkiksi tässä näytöllä näkyy yksi hyvä green screen, joka postituksineen ja kaikkineen maksaa 12,71 euroa, joka todellakaan ei ole kallista. Esimerkiksi tallennusohjelma, jota käytän tällä hetkellä, OBS Studio, tukee tätä Chroma-keytä, jolla voin leikata itseni irti tästä kuvasta. Ja tämä OBS Studio-ohjelma on täysin ilmainen. Mutta jos haluat käyttää hieman oikeampaa sovellusta, tällä hetkellä Humble Bundlessa Vegas Pro-niminen videoeditointiohjelma, joka on aivan huipputason ohjelma, OVH 400 euroa, tai dollaria, kuten tässä nettisivuilla näkyy, niin jos sen 20 saa tällä hetkellä plus se green screen, niin green screenin tekemisestä pääset alle 35 eurolla, jolloin videoiden tuottaminen on halpaa ja erittäin helppoa. Tämä on erittäin yhdistetty internetissä. Eikä siitä.